Terve, se olisi Jusu täällä taas ja tänään me ollaan Veetin kanssa rappukäytävässä. Me ollaan Veetin kanssa nyt panohommissa. Reddit Goblin on ollut taas kovassa vauhdissa, että me saatais näitä videoita teille vähän nopeammin. Niin sanokaa kommenteissa, että kiitos Reddit Goblin. Tänään mulla olisi teille tarjolla sitä oikeeta huumevalistusta, eli me tutustutaan Julianaan ja Veetiin. Mä vahvasti uskon, että näiden videoiden näyttäminen toimii parempana huumevalistuksena, kuin se, että teidän koululle tulee se joku äijä sieltä 80-luvulta, joka tulee kertomaan teille, että se poltti kerran kannabista ja sen jälkeen se oli jo viikon päästä piikittämässä heroiinia baarin vessassa. Mä meinaan veikkaan, että suurinta osaa nuorista kiinnostaa enemmän se, että ne saattaa postata jotain tosi noloa maistoriin, kuin se, että ne voi jäädä koukkuun tai kuolla. Juliana ja Veeti, 22 vuotta, on pariskunta Suomen huumepääkaupungista eli Lahdesta, jotka postailevat narkkailujaan sosiaaliseen mediaan. Julianalla on rankka mielenterveyshistoria, jonka takia hän on viettänyt suurin osan teinivuosistaan osastolla. Veeti taas oli nuorempana lupaava jääkiekkoilija. Juliana on alusta asti halunnut tuoda päihdeongelmaa esille somessa, jonka takia tästä parista löytyykin niin paljon videoita, missä kummatkin on sekasin kuin käkikello. Oletko se näkyy videossa? No heivat. Julianan ja Veetin Claim to Fame oli klassinen ryhdyttiin Veetin kanssa panohommiin video, jonka varmasti ovat kaikki nähneet. Tässä useamman vuoden vanhassa klipissä alkaa ensiksi subu vaikuttaa. Nyt alkaa subu vaikuttaa viimein. Sitten ryhdytään Veetin kanssa panohommiin. Me ollaan Veetin kanssa nyt panohommissa ja siinä oli se juttu. Ja kohta ollaankin jo kerrostalon rappukäytävässä. Me ollaan nyt rappukäytävässä. Juliana on ainakin oman kertomuksensa mukaan seurustellut ennen Veetiä meksikolaisen murhaajan nimeltä Luis kanssa, joka istuu siis vankilassa siitä, että hän on tappanut yhden tai kaksi naista. He ilmeisesti tutustuivat jo silloin, kun Luis oli jo vankilassa, ja juttelivat toisilleen kirjeillä ja netissä. Luis myös lähettää Julianalle kuulemma kirjeitä vielä tähänkin päivään asti, ja otti myös tatuoinnin Julianan kasvoista. Tämä video on kai ainut todiste Luisin olemassaolosta. My name is Luis Acosta. I've been in prison 26 years, and just so you guys know, Juliana was my fiance. What did I get? I got first degree murder, I got first degree kidnapping, two armed robberies, and conspiracy. That gave me a total of 103 years in prison. I've been in prison 26 years. Juliana ja Veeti ovat kanssa pettäneet toisiaan ristiin. Se ilmeisesti alkoi niin, että Veeti petti ensin Julianaa, sitten Juliana petti Veetiä kostoksi, ja tätä kaavaa jatkettiin pitkään. Veeti lopulta sitten kosti Julianalle niin, että se otti kaikki huumeet ja lähti vittuun ja uhkasi tappaa itsensä. Olin saanut siis ton epävakaa kohtauksen, ja sit mulla tuli tosi itsetuhonen olo. Mä otin mukaan kasan pillereet, kun mä lähdin ulos. Itsemurhan sijaan Veeti oli kuitenkin päätynyt parin yhteisen kaverin nimeltä Saran luokse. Mä menin bussipysäkille. Myöhemmin Sara tulee sinne. Se sai mut manipuloitua silleen, että mä menin sinne paikkaan, missä se asuu. Ja ainakin Veetin oman kertomuksen mukaan Sara oli ollut hänessä koko ajan kiinni. Ja kun Veeti oli halunnut lähteä, niin Sara ei ollut antanut. Niin mä kuulin menossa siihen ovelle, niin se alkoi repimään mua ja tälleen. Mä en tietenkään tee naisille enää mitään, niin sit mä ajattelin, okei, no et kyllä mä pääsen täällä aamulla viimeistään lähteä. Jotenkin tässä kuitenkin päädyttiin siihen tilanteeseen, että Veeti oli dildottanut Saraa. Veeti dildotti Saraa. Itse panin vittu villeen. Tämä kolmikko on vieläkin ystäviä, mutta Veetin omien sanojensa mukaan hän vihaa Saraa ja onkin suunnitellut Saran murhaa monessa TikTok-livessä. Lopulta pariskunta kuitenkin päätyi siihen, että Veeti ja Veetin hyvä kaveri panevat Julianaa yhdessä ja asia on sitten tällä selvä. Me sovittiin Veetin kanssa, että jos meillä on nyt kolminkimppasen parhaan kaverin kanssa, jonka kanssa mä pettynyt sitä ennenkin, niin mä unohan kaikki Veetin muut pettämiset, millä ei ole väliä, sitä ei tuoda enää uudelleen esille. Mut vittu, mitä me tyydytään kaksi vitun miestä, saatana? Tämä pariskunta on myös tehnyt paljon rikoksia huumeaddiktion ruokkimiseksi. Ihan tommosia perusnistien tori.fi-skämmejä ja kaupasta varastamista. Veetin tili bännättiin toris huijauksesta, koska me saatiin jotain 500 yhteensä huijattua ihmisiä torissa. Joten nyt meidän pitää keksiä uusi keino, miten me saadaan huumerahaa. Mä en tajua mikä näillä vartijoilla on. Kun ensin mua ja Veeti seurattiin, kun me tultiin tänne Tokmanille. Nyt kun me ollaan täällä, niin vartijat seuraa meitä ja katsoo meitä ihan koko ajan. Et me ei olla varastettu tänään yhtään, ei olla, nämä korvakorut. Mut me ei olla muuten varastettu tänään yhtään mitään, niin mä en tajua.
Tästä Veeti on ollut jopa linnassa istumassa. Juliana ja Veeti ovat kanssa julkisilla paikoilla nussioita. On pantu rappukäytävässä, hautausmaalla, terveyskeskuksen odotustilassa ja psykiatrisen poliklinikan autohallissa. Ai vittu, ette arvaa miten oloa. Me oltiin nussimassa psykiatrisen poliklinikan autotallissa, tässä, jonka piti olla suojassa. No, tää oli täydysvauhissa. Mä siinä huudan, niin... Ai kun sijoittuu joku nainen siihen, niin kattoo meitä ihan suu auki. Sieltä tulee meitä jahtaa jotkut tyypit. Soittaa poliisit, että me ollaan pantu vittu julkisen paikalla. Voiko siitä saada sakot? Voiko tästä tulla sakot? No, todennäköisesti voi. Mut kyllä mä sinänsä ymmärrän, koska ootteko ikinä ollut muijan kanssa, joka haluu tosi kovasti panna julkisella paikalla. Et siinä on sit niinku vähän niinku pakko, et ei sille niinku voi enää mitään. Pariskunnasta on myös tämä video, missä haluttaisi, mutta valitettavasti bussipysäkillä on pieni lapsi. Mä oikeesti haluan munaa, jos nyt just tässä meillä on... Tuossa 7-vuotista lapsi takana. Sitten olisi tapaus juoksuviagrat, jossa Juliana ja Veeti varastaa viagraa apteekista. Otettiin juoksuviagrat. Siinä kävi silleen, että mä olin ihan vitun nuokuis. Mä nuokuisin penkillä, menisi lippuun lattialle. Siinä penkissä kun nuokuin niin paljon. Se apteekkari katsomaan siinä, niin taide tiedäkin. Mut ihan sama. Miettikää, kun te olisitte apteekkari, ja sitten paikalle pamahtaa kaksi nistiä nuokuissa ostamaan viagraa, ja sitten ne vaan varastaakin ne pillerit, kun sä annat ne niille. Tai no, toi on varmaan ihan normipäivä Lahdessa. Mä tuun ikuisesti muistamaan sen kommentin tästä videosta, mikä oli postattu johonkin, jossa sanottiin, että käy sääliks Veetiä, kun Juliana vaan nussii sitä koko ajan, ja sitten kun kulli ei enää toimi, niin Veetille syötetään viagraa ja sama homma jatkuu. No mutta, kaikesta draamasta huolimatta, Juliana ja Veeti meni naimisiin 27.9.2024. Tää pari oikeesti selvästi sopii toisilleen ja mä toivon heille pitkää ja onnellista avioliittoa. Toivottavasti tää pari kanssa pystyy joskus vierottautumaan huumeista. Meinaan olisi aika ikävää herätä siihen, että kuulee, että jompikumpi on kuollut huumeiden yliannostukseen. Noita nuorten huumeyliannostuksia on muutenkin Suomessa ihan vitusti liikaa ja niitä todennäköisesti tulee olemaan vaan vielä vuosi vuodelta enemmän. Että lapset, älkää käyttäkö huumeita ja jos on pakko käyttää huumeita, niin yrittäkää välttää pillereitä ja pulvereita. Addiktio meinaan siitä ikävä asia, että kun sä kerran jäät johonkin koukkuun, niin sä oot siinä ikuisesti koukussa. Meinaan vaikka sä lopettaisit, niin sun tulee ikuisesti tekemään sitä mieli. Että aina kun sä kokeilet jotain, mihin voi jäädä koukkuun, niin sä avaat portin, mitä ei välttämättä saa enää ikinä kokonaan kiinni. Että ainakin jos mä olisin tiennyt ton vähän aikaisemmin, niin mä olisin varmasti elänyt mun elämän vähän eri tavalla. Toivottavasti kaikki informaatio tässä videossa oli ainakin suurin piirtein oikein. Meinaan tää oli ehkä yksi vaikeimpia videoita tutkia ja tarkastaa, mitä mä oon ikinä tehnyt. Ja juuri sen takia mä oon aikaisemmin yrittänyt tehdä tätä videota ja vaan luovuttanut. Tosiaan mun kanavalla on harvemmin mitään kivoja sponsoreita tän vähän ikävän aihealueen takia. Joten jos te haluatte tukea kanavaa, niin olisi uusia tarroja osoitteessa jusunbaalsit.com. Mulla ei tosiaan siis oo vielä niitä tarroja, mutta mä uskoisin, että mä saan ne tällä viikolla ja ne päätyisi postissa teille todennäköisesti joskus ensi viikolla viimeistään. Mutta mä en halua luvata mitään, koska mistä sitä ikinä tietää, vaikka niiden tarrojen tuottaja exit skämmäis, mut sitten syttyy Venäjän sota ja posti suljetaan kokonaan, et ei voi enää lähettää mitään. Tosin tietysti, jos mä en yksinkertaisesti pystyis enää postittaa niitä tarroja, niin mä vaan palauttaisin kaikille rahat. Tässä kuussa tulee salee vielä ainakin yksi video. Tilatkaa jos tilatututtaa, tykätkää jos tykätytyttää. Se oli Jusu täällä taas. Kiitos ja moi. Meitsi lähtee tekemään pastaa.